Demon shit. Eli demo paskaa, eli demoni paskaa. Pikku pyöveli saavutti diipemmän leveliin. Ollut vuosikausi tässä loputtomassa tunnelis. Enkä muista milloin viimeksi nähnyt valoa, mutta tästä levelistä ei oo paluuta. Maan pinnalle en takaisin halua, tästä ei pysty enää syvemmälle vajutaa. Maapallo syvimmässä kohdassa. Maanalainen kuningas pikku pyöveli maailman loppua odottaa. Joka koittaa kun tää nauha julkaistaa. Kaikki lopettaa tekemiset, koska niskat niin jumissa. Eikä kuka niitä auki saa, lippatukat ei pysy tahdissa. Joo. Mut tätä biisiä ei kyllä pystynyt duunaan loppuun, kun tästä tulee jotain ihme West Coast vinguntaa, tsekkaa. Jotain gangsta vinguntaa, mikä tää on, jotain Memphis gangsta vinguntaa. En mä tunne tällaista, en mä halua tällaiseen laulaa päälle. Mut tän takia siis mä lopetin tästä liva tää demoni. Mut mulla on yksi toinen viitatte tohon äskeiseen gangsta-vinguntaan, joka tää pitäisi ehkä kuulla. Se on OG gangsta-vingunta. Ne tietää ketkä tietää. Tsekatkaa. Yeah. Go. Siis joo. Eihän kaikki tuottajat pysty duunaa tällaista, vaan yksi tuottaja koko maailmassa. Se tuottaja tietää kuka se on. Sillä on kädenjälki tästä biitissä, joo. Much love. Pikku pyöveli. Pikku pyöveli demo shit. Mut joo, hassuttelut sikseen nyt tulee vielä yksi demonibiisi. Mä en tehnyt tätä demonibiisiä loppuun ennen kuin toi demonibiisi sen takia kun Mä kuulin, että tää DJ Gridlock oli duunannut samasta samplesta yhden biusan, niin sit mä kelasin, että jengi taas niheilee jotain, että pyöveli baittaa taas jengiä, niin en mä jaksanut duunaa sitä loppuun, sitten tästä oli taas tää demoninauha tyyppinen styge. Mut mä pistin se tulee. Toi Back in the Days, Big Pyöveli 17B, Gangsta Shit Lifestyle, you know. Jengi hiikentyy ja väittää, et paitaan evilistöitä ja gridmanneaa, mutta toden nimis nekin pikku pyöveli fanittaa, tai jos ei fanita, niin ainakin salakuuntelee ja haluu mu UG-kasetti ja UG-CD main. No totta kai se onnistuu, koska maan alla ei enempää kuin 10 ihmistä asuu. Mut heti maan pinnalla business ei yhtä helppoa, kun puolet maapallosta tätä julkaisua haluaa. Sen takia minimissä painokset, kannet on oma kädet aitokset. Mä aitouspisteitä laskee ja Memphis kassuja fiilistele. Kasetteja enemmän kokosta laskee, koska matematiikka on liian vaikeet ja kemian kokeesta nelonen. Siksi aina yli annostele. Eikä tällaista ole olemas. Hiisan niin paljon, et pelkää pupili ja molemmat silmät. Ja saavusena koko asunto. Nyt tiedät miks nää jumista soundin näillä nauhalla. Ja äänitys käy ilman Mickey Main. Koska myin sen pois ja ostin lisää hittiä main. Joo. Näin niitä aikoja kun pikku Pyövelillä ei ollu edes mikkiä. Kyllä tiedätte kun tää duunas vaan. Jotkut saattaa muistaa ne 2 OG-biisiä. Click, clack ja hiihtopikut stokkautot. Toi äänetty ilman mikki, toinen huuja mukaan etetty kännykän mikillä. Mä en tiedä, ota selvää. Jos joku muistaa vielä, niin ide Jaakko Hiihtopipot stokkautaa, kasetit on takas muodissa.